Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? No niin, nyt mä oon saanut nyt hepat ratsastettua. Tää on hirveä kyllä. Mennäänkö talliin? Joo. Mun pitää mennäkin aika pian. En mä kyllä tiedä, mutta Iska sanoi, että mulla on joku yllätys siellä jossain. Mä en tiedä, mitä ihmettä voisi olla. Mulla ei saa mitään hälytä voisi olla. Moikka! Mä lähden nyt kotiin. Joo, moikka! Heippa! Sulla hevonen? Joo, mä sain ihan, siis en mä tiedä, se oli ihan siis semmonen, että mä en edes tiedä mitä mä en tiedä, mitä mä teen, mutta mä hain sen tänään iltapäivällä. Okei. No, mentäisikö vaikka kaksi maastoa? En mä nyt taida, mua jännittää, että bodikin on varmaan ihan pillinä. Aa. Tiedätkö sä, tai noin mitään? Okei. Hei Mai, voitko sä vuokrata mun uudelle hevoselle tätä karsinaa? Ai tän? Joo, tää on niin sopivan näköinen, kun sulla on semmonen tommoinen hevonen. No on. Niin, jos mä vaan siivota nopeasti. Juu, se on tuonne tyhjä, se on 5 € viikko. Okei. No mä menen sitten hakemaan niitä kottareita. Joo, mä vein tonne mun työhuoneeseen. Where was the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me your blue skies fade to gray, and tell me your passion's gone away, and I don't need no care, no. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. And tell me your life's been way offline. You fall into pieces and Ei muuten. Niin? Anteeksi äskeinen. Mä olin vaan vähän kades sulla. Okei. Mut arvaa mitä? No? Sen sijaan mä söinkin tän lemmikissan. Jaha. Mut hei, muuten sä voit sit ratsastaa sillä mun hevosella, jos sä haluat. Sä haluat vaan. Okei. Mennäänkö yhtään syödään karsinoita? No. Etten kamenten kissun vaapula vissun elinkerilla. Piipula vaapulalla. Eskon saun piipun paavun. Nyt mä lähden tästä välistä pois. Puppa, pistä pois. Eli toi. Tai ei sitä. Tätä minä olin. Täällä on vaan 1, 2, 3, 4 ja... Mä jaksaa. No mä en nyt vaan katsoa, jos voittaa iskään. Milloin se heppa tulee? Kauhea kiire. Onneksi Julisi, jos mun puolesta karsivat. Toi on ainakin. Siis mitä? Tota ei oo sijoittu puoleksi talikko maassa.
Mä niin käskisin Julian takaisin siivoon. Niin sä käskit mut tänne näin. Niin, mitä siellä sulla oli? Niin, et kehtaatkin jättää karsinat siivoon. Niin, mutta mä olin ihan pakko soittaa iskälle. Joo, mut nyt siivot ton ja ton. Kun mä en nyt sinne mun takaisin. Niin, onko se viitti tuolla? Kyllä mun kaveri pitää niin ensin. Niin. Sitten kun mä oon hoitanut tän, niin mä menen hakemaan sitä isnakaa. Okei. Onko sun isä niinku odottanut sun pihalle? Häh? Onko sun isä niinku odottanut sun pihalle? On ne kai. En mä varma. Mä niinku soitan yle, että mulla on sieltä tänään tulee. Okei. Saatko sä sen karsina jo? En mä vielä tarvita lippua. Sitten tänne mä voin näyttää sille sitten kaikki harjat ja... Nyt hakee sitä iskan kanssa sitä uutta hevosta. Okei. Mulla on tässä vaan riimunnaru. Iska osti tämmösen hienon riimunnaru. Vähän nyt hakee sitä. Juu. Moi moi. Moikka! Ai, se haitsee jo. Joo, ei se oli komea. Joo, rauhoitus nyt. Tää on aika söpö. Se on aika ihana. Noin, rauhoitus. Että kun tää on hieno. Se on vähän Ei se... moi. Oi, se on tämmönen. Voi, että miten ihana. Joo, sille tulee vähän yksinäinen olo, koska se ei ole kavereita vielä. Niin, Miten sä oikeesti olet kaveriksi vähän? niin ehkä. Kato, jos se oli Tai jos viedään se tänne laitumelle, tai tänne tarhaan, sen ystävänsä kanssa. Joo. Okei. Jos vähän tutustuisi tuohon Miilaan. Se, joo. Tarhaan tuolla. Niin on. Joo, mä tiedän sen. Olen rakastanut Miilaa. Watch my life pass me by in the rearview mirror. Pictures frozen in time are becoming clearer. I don't wanna waste another day stuck in the shadow of my mistakes. Yeah, 'cause I want you and I feel you crawling underneath my skin like a hunger, like a burning to find a place I've never been. Now I'm broken and I'm fading. I'm half the man I thought I would be, but you can have what's left of me.